musketti, tykki, valkkyyri ja 9 minuutin, melkein 10 minuutin päästä, niin saadaan joku tai laatikko tähän videoon. Monen laatikko saadaan tähän videoon, niin katsotaan mitä sieltä tulee sitten. Ehkä 2 semmoista jotain. Pelataan tukkimies salas. Tulee tukkimies valkkyyriä tuhoa. Tukkimies. Mulla on täällä tukkimies evoluutio. Tukkimies. Saa tuolla yli 1000. Tää on meidän tukkimies. Uusi tukkimies. Nyt sä oot sen raivon vaan. Se teki oli 100. Tää tukkimies tuohon. Musketti. Ei huono musketti. No tukkimies. Musketti. Nyt vaikuttaa, että puolustus herpaantuu. Yes. No niin, tää on 3-0 voitto. Tää sai sen vaan. Tää täältä joku. Täältä. Tehty. Pakataan tähän. Se on 3-4 siis. 25 XP. Kulta 2 tonnia. 7 minuutin päästä. Täältä tulee onnenlaatikko. 116 siisiä jengiä. Jengiä on 13. Sitten täältä tulee tuon vähän päästä. Tässä on sitä pakka. Ja volu. Täällä on ihan kaikki se voluuton, koska tässä on tää ventti. Tukkimies, musketti, tykki ja valkkyyri. Mennään sitten toiseen peliin. Pelaakohan tääkin tukkimies? Tää on siis selvä. Tää pelaa muurinmurtajia. Toi muurinmurtaja kun pääsee läpi. Tää teki on melkein 1000. No jos mä pääsen hyökkää, täällä voi olla vähän huonompi puolustus. Joo, tukkimies voisi olla nyt ihan hyvä. Eikö täällä valkkyyriä? Tää on vaan hyvin pelattu. Aika syvä pelaaja. Kannattaa uustaa tänne hyvin. Laita vaan täällä musketia ja valkkyyriä. Joo, aika hyvä. Tää tukkimies laitetaan vähän hämmennystä. Tänne toiselle puolelle myös tukkimies. Joo. Eipä se tullut sit mitään. Tukkimies tohon. Tää toi. Se häyttää tuolta pois. Tukki. Musketti. Tää on tukkimies täältä. Musta tuntuu, että miksi ei. Ei sitä päästetään mun tukkimien läpi. Toi saa ehkä yhden iskun. Taas. Joo. Mä johdan vielä. Tää aika tasaiskin. 800. 798. Johtaako muuta? Tän hyökkäys on kyllä ihan ok. Musta tuntuu, että tykki.
No toi tykki kuin tohon. Tää tulee todennäköisesti, tää tulee uusi tää. Mä tästä vähän ihan... Tää on kai voitto. Mä luulen. Joo. Hyvä ottelu. 600, kun se etsii se. Tää on vaikka tämmönen Excel 3 vuotta. 8 kruunua. Muskettikin tää. Muskettikin menee tasoinen 4. 14 kultaisia siitä. 3 minuuttia. Mennään tässä välissä. Se pokaalipolkupeli. Mulla olisi vaan 639. Tässä olisi mun pakka. Mulla olisi Megarteri. Nyt se vaihtaa. Megarteri ja jäähenki. Otaanpas täältä tukki. Sitten vielä prinssi. Hetkinen. Niin prinssi maksaa 4. Joo 5 siis. Mä sekoitin pian prinssin kultaisen ritariin. En näe täällä 3.9. Otan vielä Tornado pois. Tää on pieniä muurimurteita. Nää täällä. Ja tää hypätään takas. 4 evoluution korttia. Mulla olisi duhaa ja vähän yskää niitä. Prinssi tuohon, että se juoksis. Kitari. Ei se riittäkään. Tää Pekka voi olla kyllä vähän sen vaikea puolustettava. Tuntuu, että mä en voi puolustaa tätä mitenkään. Nuolet. Joo. Täällä on karjuratsasta, niinpä tietysti. Tää on varmaan kyllä häviö. Pelataan tää loppuun saakka. Mä en oo mikään luovuttaja. Antaa vielä tosta. Sitten luulen, että laittaa kummalla pallo. Joo, mulla ei siis ole pikkuläkään evoluutio. Mutta jossain vaiheessa voisi tulla semmonen, että pyöritään semmonen, että kenelle evoluutiolle. Kenelle kortille mä laitan se evoluutio. Ja jossain videossa voisi olla semmonen. Nyt se ei vielä ole tämä. Tää kyllä vaikuttaa tosi pahalta. No testataan. Tää just käytti pyövelintä, mutta sitten täällä on se Pekka. No niin, tässä on 3 tornia varmaan. Pekka. Tää ei ole vaikea arvata. Se ei vitsi. Tää on kyllä vaikea. Tukki. Se oli kyllä hyvä tukki. Jos mä otan tätä kaikkea mahdollista. Mä en edes muuten puolusta. Tää laittaa mut yli karjuratsasta tonne vielä. Mä en edes puolusta tätä. Paitsi ehkä. Joo, tässä on veis, kun ei. No vitsi. No. Tää on siis häviö. On turha mitään sylittää varmaankaan. Mä sain siis vaan ton verran tuhoa. Alle 800.
Joo, hypätään sitten. Jakas 4 kortin evoluutio. Tässä päättyy jo 4 päivän päästä vähän. Lähtee yöltä tosta. Pitäisikö mä oikeesti vastata pakkaa? Tässä voisi vielä tulla 1, koska... Nyt... Laittakaa nyt jotain kommenttia. Tääkin pelaa muurinmurtaja. Katsotaan mites mä nyt... Mitenköhän mä hyökkään nyt tässä? Riittääkö sitä? En tiedä ritari. Mut tää mun tukkimies on täällä täysillä heilteillä. Uusi ritari. Täällä on 3 tukkimiestä jo. Tää ei voi puolustaa tänään. Ei voiko. Torre. Joo, tää on 3-0 voitto. Mä olisin arvota. Antaa tommonen. Tornille. Joo, 3-0 voitto. Täällä vauhti. No, mulla oli täältä. Tää on pidempi video kuin se edellinen. Tää on yli 20 minuutin video varmaankin. Mä tulin siis tossa maanantai tiistaisin yöllä, mä tulin siinä kipeäksi. Vähän tää silleen, että mahaa. Mä tulin siis oksennusta. Silleen, että mä oon ollut tiistaina keskiviikkoa pois koulussa, sitten tänäänkin oli pois koulussa siellä Lahdessa juttu. Tänään olisin muuten mennyt. Tää voi olla vähän tiukempikin. No, viimeksi mä voitin 3-0 koulissa tässä tilanteessa. Nyt ei vielä. Ja sitten täällä on taas tää ritari. Katsotaan, mitäs mä tässä voin tehdä. Jos mä laitan tänne koko ajan tukkimiehiä, voiko tämä puolustaa mitenkään tätä? Musta tuntuu, että ei. Tänhän keinot on selvästikin vähissä. Mä oon varma, että just saa ton. Että täällä on... Ja no niin, toi ritari myöhästy. No niin, toi tukkimies saa... Melkein turri. Ei se ihan riitä. Otetaan tuo valkkyyriä. Löydetään tuo torri. Tukkimies tällä se kyllä hoitui. Joo. No mennään kuningastornillekin, jos saadaan. Tää tänne vähän sen puolustusta. No joo. 3-0 vielä. On kyllä hyvä puolustaa, koska taas sanon yhden torni. 12 kruunua sieltäkin. Niin sit tästä saadaan tää arkku. Tää laatikko. 29 niistä. Ja mä saan melkein 24 tunnin. Mä saan vasta 1 arkun. Ja sit toinenkin 2 arkkoa. Ja videoissa toinenkin tuli. En tullut tosta. Nimi on Messi. Varmaan ranskalainen. Ranskan lippu. Joo, tietenkin nää. Tietenkin. Tää saa niinku 0 tuhoa. Ja mulla tulee massiivinen hyökkäys. Ehkä. Ei tuu. Koska täällä on jäänhenki. On näin hyvä.
on valkkyyriä. Ei tykki keskellä. No tää musketti tuohon tuossa kyllä torni, mutta näissä on niin meni. Tuossa siis ton tykin. Tää riitä. Mä voin puolustaa varmaan tuota puolta edes. Tää vaikuttaa vähän se pahalta. Tää on pakko puolustaa tällä. Musta tuntuu, että nyt siellä tykkimiehi. Mitä mä puhun? Tuntuu, että siellä on nuori hiisiä, piti sanoa. Oi! Siellä ollaan. Tornilla. Mä siirryn johtoon. Oi, toi tuolta tulosta. Tukkimies mun pelasti taas. Tukkimies pelasti. Sanoin, että se pelasti. Ja se pelasti. Jee. Tää tukkimies. Jos on vielä pelaat, niin tätä kannattaa pelaa. Ja tätä pakkaa niin kannattaa testata. Ains 3.8 vai tästä niinku tulee jotenkin jäähenki, se on vaan yhden. Niin. Sitä jäähenkiä, niin se voisi laittaa vaan niinku koko ajan jäähenket. Mut silleen kuitenkin se repeää niinku aina. Tai niinku joskus tätä. Taas. Mitä? Joo. Tää saa jo 1000. Mitä ihmettä? Mä otan vaan tukkimen alhaa. Tää saa 1500. No ei oo vielä peliä mietitty. Nyt tuli kyllä niin hyvä evoluutiotukki. Mennään. Puskula. Tukki. Ai täällä on megariteri. No tästä nähdään, että täällä pakalla pystyy puolustamaan megariterin. Hyvinkin vielä. Joo, toi pääsee ehkä. Ei kun niinku mulla oli tää puoli vissiin, tää puoli on sit. Tää on kyllä megariteri täällä toisella puolella. No kyllä tää evoluutiokin menee. Ei pysty puolustamaan. Ihan alkaa puolustus. No, tää luovutti. Tää olisi voinut voittaa vielä tän peli. No ihan 3-0, mutta melkein 3-0 voittaa. Tää video on mennyt yli 19 minuuttia. Pelataan vielä vähän. Onko tässä videossa enää kauan jaksa pelata? Tai koska päästä lepäämään. Nyt tuli hyvä analyysi, kun mä otan nyt yksi. Juu, täällä on kyllä erikoinen pakka. Mikä ihme tämä on? Mä vastustan pakka. Tämän minä haluaisin kuulla. Täällä on joku sähäyttäjä. Sykle. Olisiko täällä muurinmurtajat kenties vielä? Musta tuntuu, että tulee kohta niitä sähäyttäjiä. Täällä on noita. Voiko näistä ampua sitä noita eikä näitä luurankoja? No voi vitsi nyt sen tehtä.
Tästä tulee mitään. Ja mitä tämä valkkyyria tekee täällä? Sen mä haluaisin tietää. Toi valkkyyria tekee, mut tässä. On valkkyyria. Kyllä on tosi hyvä valkkyyria. 3 luurankoa. Ei pysäytä. 3 luurankoa ei pysäytä. Miten tää pystyy pysäyttämään tämän? Ei mennä täällä sitten enää. No nyt osaa. Tukkimies. Mä just johdos vielä. Ei osu säyttää. No. Nyt musta tuntuu, että tää ei pysty puolustamaan tätä enää. Mitä sä tähän nyt sanot? Mitä sä tälle voit nyt tehdä? Mulla on 4 tukkimiestä, 3 muskettia, 1 valkkyyri. Tää on vikapeli. Tästä tuli mun pisin video. Tää on aika pitkä kyllä. Tässä ei. Onko tässä pelassa mitään järkeä? Miksi nää pelaa niin usein? Muurinmurtajia. Kyllä saa puolustaa ne. Oikeesti saa puolustaa muurinmurtajat. Paitsi et nyt. Mä tuulasin eliksiiri, mä käytin eliksiiri. Siinä tapauksessa mä en osaa puolustaa. No nyt mä oon kyllä etsimässä vähäsen hätää tällä hetkellä. Nyt kannattaa kyllä, tää iloksi voi vielä muuttua tää peli. No niin, tää luovutti. Tuntuu ihan siltä. Miksi tää luovuttaa? Minkä ihmeen takia tämä luovuttamaan, jos tämä on johdossa? No sitä verran. Tässä vielä pakka. Tästä voitte kopioida tätä pakkaa. Sitten torni. Voitte ottaa täältä ihan mikä vaan. Mä käyn tätä prinsessatorni. No tää video on tässä. Moi moi.